Sunnuntai tulilla. Ruskistelin siinä jo vähän lihapaloja. Sen vuoksi ettei turhaan mene tuota pilvitilaa ja muuta, kun luki, että alkaa pilven reuna olla kohta täynnä, niin tähän Lidkauppa myi tällaisia erittäin edullisia karjalanpaisteja tossa. Ei ole maksettu mainos. Mä ihan itse tein, että hakekaa pois nämä. Näitä oli vaikka kuinka paljon. Niin. Ohjeessa lukee, että ei välttämättä tarvi ruskistaa, mutta tässähän on tämä idea, että se jää tuon mössö tuonne pohjalle. Niinkö näette, niin nämä kaikki olisi tämä lihasneste tullut tuonne autotuspataan sitten. Niin se on nyt jäänyt tuonne parilan pohjalle ja jätetään se sinne sitten. Niin. Aloitetaan tää homma sillä, että kaadetaan nuo lihat nyt autotuspataan. Eli tuolla. Sinne laitetaan. Pikkasen jäi nämä valmistelut. Näköjään kesken. Joo, jos mäkään ei sovi sitä. Otettava tämä vanha hauskuus. Yllättäen sitten käyttäen kuitenkin. Kaikenlaista dataahan siinä menee nyt hukkaan, mutta kuitenkin. Ja öljyä pohjalle. Niin eilen suolasin nämä lihat. Otin sulaa ja nyt siirrän tästä päältä ihan pelkät lihat pataan. Ja mössö jää sinne alle. Niin näytän. Noin paljon jäi tuota lihasnestettä tuohon parilaan nyt sitten. Tuolla laan. Se olisi mennyt tuonne ruoan joukkoon, mutta nyt pelastettiin. Niin. Sitten on vielä seuraavaksi tässä. Muutamia juureksia. Elikkä siellä on kaksi naurista on tuossa reunassa, sitten on lanttu ja sipuli. Niin pilkon ne tuonne seuraavaksi. No ja tämäkin vielä hajosi tässä. Johan menee. Ne meni sinne. Anna tää sipuli keskelle. Sipuli meni. Sitten on vielä tää lanttu.
tehdään tämmöstä isoa raekokoa, mikä on oma suosikkini. Lanttu sitten sinne jo. Alkaa tulemaan aika täyteen. No ja sitten pannaan kaksi kasvisliemikuutiota. Vettä sen verran, että peittyy. Ei riitä. Pitää näköjään laittaa ihan maksimimäärä vettä, eli tuohon yläreunaan tulee. Tässä on kansi hajonnut tässä entisessä, tai siis saadussa, niin siinä on tommonen folio rakennelma nyt päällä. Laitetaan vielä yksi, kun meni tuota vettä 1,5 litraa myöskin, niin kolmas kasvisliemikuutti. Sitten laitan 6 tuntia tuohon ajastimeen, niin odotellaan se 6 tuntia pienellä teholla päällä ja pari tuntia sitten annetaan jäähtyä, niin se on tuossa 9-10 tunnin päästä syötävissä. Palaillaan sitten asiaan taas maistelun merkeissä.